Anne alkoikin lukemaan tätä suurta thrilleriä, mikä löytyi täältä hotellihuoneesta. Aphrodite, a thriller by the author of Gideon, eli Russell Andrews. Anne on nautiskellut täällä. Hän on tehnyt raatoja kuin mikäkin. Alakerran ravintola ei ole vielä auennut, kun ei ole pöytäliinoja vielä. Että on vielä sellainen niin kuin normaalinen iltapäivä tässä näin. Että, kauppa aukesi just uudestaan, mutta kapakat ei ole auennut vielä siestalta. Mutta kohta aurinko laskee, että mä en tiedä, jos menisi, tai laskee, mutta kääntyy tuonne varmaan tuonne niemen puolelle niin, että häippäsee sillä lailla vähän niin näkyvistä, että en mä oikein tiedä, mikä se ajanjakso oikeastaan olisi, kun sinne kannattaisi mennä kurkkimaan tuonne vuorollehan se paistaa kuin mikäkin vielä. Mutta tässä päätöstä säästääkseni nautiskelen hieman nuorta neitiä. Birra Morenaa vedellään tässä nassukkaan ensin hieman. Tyylikkäästä, erittäin tyylikkäästä etiketistä voisi päätellä, että tämä on erittäin tyyristä, mutta ei. Suurena yllätyksenä minullekin tuli, että tämä oli itse asiassa kaupan halvin ollut. Morenaa saa imeä puoleen hintaan siihen, kun vastaavia kilpailijoita. Maistetaanpas nyt. Maistetaanpa. Noin, se sujuu sivistyneeltä ihmiseltä. Niin tekee. Tässä on itse asiassa merkillinen jälkimaku. Tämä on vaikea kuvailla. Mutta eikä se tästä alas mene. Anne sen ihan sivistyneesti pitää valkoviin. Koska minä olen sivistynyt. Sinä et ole. Viksi. Tässä on muuten meillä naapurit, saman firman ihmiset, tai siis saman firman asiakkaat, niin asuvat tässä kadulla toisellakin puolella. Tässä on ne kujaa välissä, mutta samaa firmaa lienee. Ainakin samanlaiset oviluukku Chydemidon. Eiköhän kun tuo hotellin kanssa samassa talossa. Näytä tiedostavalta. Tää on 114 vuotta vanha tää ukko, kun se kuoli. Vai sen piti olla 82. Niin hintas vielä joudutaan. Niinpä, kun huijareita on kuolleetkin.